jääkaappi, yläasennossa 0, seuraava pykälä on verkkovirtakäyttö, sitten on akkukäyttö, todennäköisesti ei toimi tässäkään muuta kuin ajaessa, auton käydessä, ja sitten ala-asennossa kaasu, ja sen sytytys painetaan tuosta venttiilipohjaan, ja tuossa on sähköpiatson kytkin, ja kun mittari lähtee nousemaan vihreälle, niin silloin meillä on liekki syttynyt, noin se lähti nousee. Piatson voi päästää pois ja pidetään vielä hetki venttiiliä. Ja näin meillä jäi kaasu päälle ja lämmösäätö, joka energiamuodolla on se tästä nupista. Ei kannata kuumilla keleillä varsinkaan laittaa heti täysille, että lähtee pikkuhiljaa, vaikka pistään isommalle, ettei koneessa suotta kuumene. Sitten se kylmän tuotto loppuu. Loppuu kesken kaiken, jos yli kuumenee. Ja sammutus sitten yksinkertaisesti vaan nollille kääntämällä. Viisari putosi alas. Kaasu on sammunut. Sitten